Hyvää huomenta ihmiset. Se on torstai-aamu ja nyt on tapahtunut jotain aika sairasta. Niin, elikkä mistä sitä nyt aloittaisi? Tosiaan, Rikunkaan muodotaan yhteen kuukauden päästä. Tämä tapahtui kaikki jotenkin niin äkkiä, että mä en olisi varmaan porukoille kerännyt vielä kertoa. No en ole kerännyt edes porukoille vielä kertoa. Tämä oli vähän tämmönen puoliksi hetken mielijohde. Rikulla ehkä, no Riku asuu nyt niinku Porissa, sillä on alkanut olla aika paljon juttuja niinku Helsingissä. Se käy täällä aika usein, sit se on ollut täällä paljon yötä, meillä on mennyt hyvin. Niin, miettii, että jos muuttaisikin yhdessä, niin se olisi ehkä helpompi muuttaa silleen niinku, joo. Aika hetken mielijohteessa tapahtui. Me joskus vaan Rikunkaan vähän palloteltiin ja toisiaan läppää asua Helsingissä niinku yhdessä. Sitten me mentiin vaan, en mä tiedä, Yle Livingin sivuilla katsoa mitä kämppiä täällä vapaa. Mä katsoin, että kalastamassa olisi yksi kiva kolmio, tois Jätkäsaaressa isompi neliö, se oli aika paljon kalliimpi. Sitten mä ajattelin, että toi kalastama, se mustikkamaa ei kiva ollut, että siihen voi mennä vähän aamukävelylle sun muita, niin otettiin siitä sit vaan silleen hetken mielijohteen. Sitten mä ajattelin, että napataan toi ensimmäinen 10. kerkeä tästä sit kuukauden irtisanomissa ajalla lähtemään. Rikulla olisi varmaan vielä siihen asti joka tapauksessa vuokrasoppariin. Niin otettiin sieltä kämppä 1.10. Juli Livingiltä pystyy vaan silleen vuokraa sen kämpän suoraan netistä, ettei tarvitse mennä näyttöä ja kilpailla siellä näytössä silleen, että kuka nyt tekee parhaimman vaikutuksen, että saa kämpä. Vaan sen pystyy vuokraa sieltä. Nyt mennään tänään katsoa sitä kämppää. Tai niin kuin, että se on vuokrattu. Sitten voi mennä katsoa kämppää vapaasti, jos ei tykkää. Sitten se voi perua. Mutta vuokrattiin. Nyt mennään katsoa kämppää, jos se on kiva. Muutetaan siihen 1.10. Tämä on jotenkin crazy. Mutta päästä nyt eka aina katsoa, millainen kämppä se on. Riku tulee Porista bussilla joskus. Tos noin, niin mä menen hakemaan sen ja mennään katsoa kämppää ja selviä, että muutetaanko me Rikunkaan yhteen. Mulla ei ole ikinä ollutkaan mitään niinku tommoista poikakämppistä, että on kyllä asunut niinku entisen tyttöystävän kanssa yhdessä ja tälleen, mutta en ole kyllä kämppiksen kanssa asunut. Et ehkä tää on nyt semmonen kokeilu, mikä pitää kerran elämässä kokeilla ja toivottavasti seuraava kämppis on taas joku tuleva tyttöystävä, mutta ollaan nyt Rikunkaan ensin. Ei kai siinä. Tehdään nyt tässä rauhassa aamutoimet ensin ja Rikul kestää vielä tulla hetki Porista, niin laita itsemme nyt freshiksi, hei. Ja suihkus pitää näköjään käydä. Ja mä en tiedä, onko normaali ihmiset niinku parana jo koneella parran, mutta mä oon jotenkin todennut, että hiusten leikkuu kone. On muuten helppo laittaa tosta, kaikki lähtee heti ja sit sinne jää semmonen kiva pikku milli. Tää on jotenkin nopeampi mun mielestä ja sit taas näin, sit suoraan suihkuun, se on siinä. En mä tiedä, onko joku muu helpomminkin, mutta mä oon jotenkin tykästynyt tähän taktiikkaan. Päästänyt samaan kattoo vähän niinku tämmöstä normi meitsi arkiaamua. Tai mä nyt joka aamu pesee, ei kun ajan partaa, mutta silleen, en mä tiedä, joka kolmas päivä. Yhtäkkiä parraa ja video, se ei ollut tarkoitus. Joo. Sitten suihku. Daily face cream. Yeah. Mitäs meillä tänään on? Oi. Natsaa. Pitäisikö se lämmittää vai? Mä en ole ihan varma. Tällainen kana CSR. Sairas. Let's go. Ani, moro! Mä laitan vielä kiekko. Kato, Riku olikin itsenäinen ja tuli metrolle. Treenaa helsinkiläinen. No niin. Mitä helsinkiläinen? Ei tässä mitään. Kuukauden päästä. Niin.
Nyt voi. Mennään vähän katsoa kämppää. Ne varmaan on kertonut ihan 5 kertaa tässä videolla. Mutta... Niin. Helsinkiläiset. Mutta vähän kämppää. Miltä se Helsinki sitten tuntuu? No en mä tiedä. En mä voi tiedä, kun en mä vielä testannut. Se selvii. Mä en käynyt vielä testannut tätä, niinku, tätä puolta Helsinkiä, mikä tuo niinku ideassa. Muuten joku kysyi, mä en tiedä kuka se olikin. Joku kysyi, että kauan sä oot niinku asunut? Onks toi sun eka kämppä, missä sä oot nyt asunut? Toi on mun eka virallinen kunnon kämppä. Sitä viime vuonna mä asui puolivat, mä olin jossain huoneistohotellissa. Mulla oli jotain kuukauden ratkaisuja, jotain niinku väliaikaisia, mutta nyt oli mun eka kunnon kämppä, mihin piti hommaa kalusteet ja kaikkea. No, nice. Mut joo, mennään katsomaan kämppää, toivottavasti saadaan kuvata sieltä, kunhan siellä ei ole mitään vanhoja kamoja ihan liikaa, niin mennään katselemaan. Ainakin kyllä me saadaan maisemat ainakin kuvaan mennään, siellä oli ihan hyvät maisemat. Merinäköala, tai ainakin näkyy niinku millimerta jossain kaukana, niin merinäköala. Yep. Joo. Et vois sanoa, että kämmä merinäköala. Joo, mennään katsomaan kämppää, se on jossain tässä kalastanssa. Joo, siellä oli vanhat kamat vielä, mutta, no, mutta käytiin katsoa kämppää ja oli kyllä mega hieno. Joo, aika siis, semmonen, ei siinä mikään kolmioksi mikään isoin oo, mutta ei. Silleen ihan riittävä. Mut silleen molemmilla omat semmoset sopivan pienet huoneet, tai en mä tiedä, mä en ainakaan tarvi siis mun no, makkarissa siis mitään muuta kuin se sängyn. Niin. Ja sit me hengataan olkkarissa. Meidän pitää vaan päättää. Meidän pitää vaan päättää, että mikä, mitä me tehdään huoneiden kanssa. Joo. Siinä oli siis... Joo, tuli kaveri vastaan, niin jäi kesken, mutta siis niin. Niin, varmaan jäätiin siihen, että ainut mikä pitää päättää, että kumpi ottaa kumman huoneen. Siellä oli kaksi makkaria. Toissa oli niinku vähän kivemmat näkymät ikkunasta. Se toinen täältä oli ihan vähän isompi ja sitten niinku vaatekaapit. Niin, tällä hetkellä meillä on ehkä fiilis, että Riku ottaa sen vaatekaapillisen käytännöllisemmän ja mä näkymät, mutta... Yes, sir. Katsotaan. Mutta oli kyllä kiva käydä. Se on tosi kiva. Siis oli kyllä tosi kiva. Siis tosi kiva. Joo, vähän nyt huono, kun ei saatu teille nähtyä tuota videoa, mutta kuukauden päästä tulee sitten kämpää sitten. Itse asiassa vajaa kuukaus, niin me saadaan avaimet jo. Ai niin. Vajaa kuukaus. Joo, ihan vähän vajaa kuukaus saadaan avaimet. Mm. Sitten me laitetaan tavarat sisälle ja tehdään kämpää sitten. Kyllä, mä teen heillä. Miltä se Helsinki sitten? Mitä sä mietit tästä koko jutusta? No ei sitä oikeesti vieläkään silleen kässä, vasta sitten kun mä oon tuomaan niitä kamoja, niin sit mä oon varmaan miettinyt tälleen, että vitsi meitsi on steady. Stadi on kurlikuun ja mut joo, elikkä. Munkin pitää varmaan kuvaa. Joo, mä voin kuvaa tänne sitten joo. Joo joo. Moro, mitä tubettajat? Moro! Sit kun me rikunkaan muutaan, niin meidät tulee molemmilta, joka päivä vlogi molemmilta silleen, että me tehdään sama juttu yhdessä, mut eri kameralla. Jep. Meillä on semmonen YouTube-kanava kuin Justimus Boys. Siis periaatteessa voisi jopa tehdä silleen, että me kokeiltais jotain vlogiputkea silleen, että joka toinen, no ei silleen, ehkä joka päivä, mutta silleen, että tyyli vähän niinku, että joka toinen päivä toisen kanavalla, joka toinen päivä toisen kanavalla, netiäksäks ihan joka päivä. Oikeesti joku tommonen grind season oikeesti tupea. Kokeillaan joku tommonen. Kokeillaan. Kokeillaan joku tommonen. Mutta sinne mennään muuta jännää. Kyllä mä veikkaan, että Rikun kanssa menee aika hyvin. Vitsi, sit tulee kyllä ne. Näin on kyllä ihan sairaan näkymät tuolla kempissä. Et ei ne nyt oo ihan ne niinku, ihan merireunimaiset, mut silti niinku, jep, on kyllä hienot. Nähdään Flowfestareit tota, päälavaa. Ai niin, siitä näkee Flow niinku päälavaa. Niin. Mut joo, ehkä mä laitan videon tässä purkkiin, niin kattokaa Rikun kanavalla. Mut alle kuukausi saadaan avaimet ja muuta Rikun kanssa yhteen. Oh shit. Turhasta elämää miettii liikaa, kun muutetaan vaan ja sitten katsotaan miten menee. Katsotaan. Kyllä nyt vuoden selvii aina. Joo. No kiitti, kato, että tämä oli tämmönen ilmoitusluontoinen videoasia nyt tänään. Ei tässä hirveästi kontsaa ollut, mutta... No, me voidaan kertoa mitä illalla tehdä. Mennään yhteen tapahtumaan, sitten mennään sieltä yhteen toiseen tapahtumaan. Average Kid lukee levyjulkkari bileet kiikko, mikäli ei keikka, mennään sinne nautiskelemaan. Tai siis niinku aika rauhas, mutta kuuntelen musaa, nautiskelen musasta. Nyt mennään syömään ja sammara. Mennään. Kämppissiin. Boom.